Moikka ja tervetuloa tähän videon pariin. Mun nimi on Maaret Vuorio ja mä jaan täällä kanavalla tosi kokonaisvaltaisesti ihmisen hyvinvointiin, terveyteen, kauneuteen, elinvoimaisuuteen liittyviä asioita. Ja tänään tällä videolla mä haluaisin nyt keskustella ja ehkä oivalluttaa sua liittyen tunteisiin, koska tunteethan on ihan super tärkeitä meille ja meillä on jatkuvasti joku tunne siellä meidän kehossa. Ja tunteistahan, jos ajatellaan mitä on tunteiden englanninkielinen vertaus, niin sehän on emotion, joka kertoo tietyltään sitä, että motion, että se on semmoista jatkuvaa liikettä. Ja nyt tänään mä haluan nimenomaan saatella sua ilon tunteen pariin, koska itse olen huomannut ja olen huomannut monilla asiakkailla ja kun ihmisten kanssa keskustelee, niin aika paljon me varsinkin aikuiset ihmiset tänä päivänä jollakin tasolla ehkä suoritetaan elämää. Meillä on koko ajan monella kauhea kiire ja hirveästi asioita meneillään ja siinä kaiken tekemisen, suorittamisen ohessa me saatetaan unohtaa ilo. Ja jos sä nyt ajattelet ylipäänsä iloa, niin ilohan on semmoinen aika korkea värähteinen energia. Silloin kun sä oot ilon tunteessa aidosti kupliva sisäinen ilo, niin sulla on aika kevyt olla. Ja sen takia mä haluankin nyt tässä videolla tietyllä tapaa, mä haluan jakaa sulle ihan konkreettisen semmoisen todella nopean harjoituksen, jota sä voit lähteä soveltaa heti tänään ja toivon, että lähdet. Mutta haluan myöskin niin kun oivalluttaa sua sen ääreen samalla, että kuinka tärkeää olisi, että me sallittaisiin itsellemme sitä ilon tunnetta ihan jokaisessa hetkessä. Tai sanotaan, että jokaisessa päivässä, kuin tärkeää olisi vaalia sitä iloa, vaalia sitä tietyllä tapaa irtipäästämistä. Koska mä uskallan väittää, että se, että me suoritetaan, jatkuvasti tehdään, niin se on loppuviimein aika kivinen tie ja tylsä tie, ja voi tietyllä tapaa myös kysyä itseltään, että tätäkö varten mä oon tänne syntynyt. Mä haluan itse ainakin ajatella, ja mun uskomusmaailma tukee sitä, että me ollaan synnytty tänne nauttimaan, me ollaan synnytty tänne luomaan, ja mistä se luovuus lähtee? No ei ainakaan tekemisestä, vaan se lähtee enemminkin olemisesta ja usein myös sieltä inspiraatiosta, ja siellä inspiraation alkulähteenä on usein se ilo. Tämä on tänään lyhyt video ja mä toivoisin, että sä pysähyt tänään ihan hetkeksi. Sä voit vaikka sulkea sun silmät tai sit ihan vaan kirjoittaa ja lähde listaamaan asioita, että mitkä asiat, mikä tekeminen, mitkä asiat, mikä tuottaa sulle elämässä iloa. Ja sen jälkeen, kun sä oot listannut niitä asioita, niin mieti, että miten sä voisit lähteä lisäämään sitä iloa sinne ihan sun jokapäiväiseen elämään. Mitä sä voisit tehdä jo tänään, jotta sä voisit antaa sen ilon tulla? Ja tietysti kun mä haluan avoimesti täällä myös jakaa esimerkkejä, niin mä jaan nyt omasta elämästä. Mä oon henkilö, joka esimerkiksi nauttii tosi paljon auringon säteistä. Mä oon kesän lapsi ja mä rakastan myöskin merta. Ja mä oon tosi iloinen itse asiassa siitä, että mä oon pitänyt ainakin yhdestä itselle tärkeästä asiasta kiinni ihan joka päivä. Lähestulkoon ihan sama minkälainen päivä on edessä, mutta mä otan sen ilon hetken joka aamu. Ja se hetki on mulle se, että mä kävelen tonne merenrantaan ja mä käyn siellä uimassa. Ei siellä aina tietystikään aurinko paista ja mä käyn vuoden ympäri, niin sääolosuhteet meillä on tosi vaihtelevat täällä pohjoisessa. Mutta mä koen aina valtavaa kiitollisuutta ja iloa, kun mä menen sinne. Ja mulla tulee semmoinen kokemus tietyllä tapaa luontoyhteydestä, että mä oon tässä osana tätä luontoa. Mä myöskin
saan ihan valtavasti iloa siitä, että mä käyn metsässä patikoimassa ja usein mä jopa nautin siitä välillä vähän liikaa ehkä yksinkin, just että mä saan olla vaan omien ajatusten kanssa siellä. Se tuottaa mulle tosi paljon iloa. Mä tykkään tanssia, en ole hyvä tanssimaan, mutta nimenomaan ihan vaan sen puhtaan tekemisen vuoksi. Ja sitten se, että kun sä vaikka menet auton rattiin ja alat kuuntelee jotain ilosta biisiä, niin eihän siinä voi olla niin kuin huonolla tuulella. Se heti lähtee muuttaa sitä sun energiaa. Ja mulla on itse asiassa, mä oon tehnyt Spotifyhin itselleni tämmöisen hyvän mielen biisilistan. Ja aina kun musta tuntuu, että mä kaipaan semmoista iloa, niin mä laitan ne biisit soimaan sieltä. Ja se on jotenkin aina ihan takuuvarma shiftaus. Mä iloitsen myöskin lukemisesta, mä iloitsen kirjoittamisesta, mä iloitsen iloisista ihmisistä. Mä iloitsen varpaiden lilluttamisesta vedessä, pussaamisesta, halaamisesta, treenistä. Se mun oikein niin kuin juoksulenkki on ihanan vapauttava ja tuo iloa. Ei aina. Mä tykkään treenata. Se tuo mulle ihanan semmoisen ilon tunteen. Se, että mulla on voimakas ja semmoinen energinen olo omassa kehossa. Niitä asioita on itse asiassa tosi paljon. Niin lähde listaamaan sun ihan puhtaasti vaan, mitkä on nimenomaan sun juttuja. Ja tässä on nyt tärkeää se, että älä mieti sitä, mitä muut miettii. Älä mieti sitä, mikä on muille tuottaa iloa. Älä mieti sun puolisoa, älä lapsia, älä naapureita, älä ystäviä, vaan ihan puhtaasti sinua itseäsi, mikä sulle tuottaa iloa. Ja lähde sitten pikkuhiljaa ottamaan niitä osaksi sinne sun elämään ja kysy itseltäsi joka aamu, että mitä mä voisin tänään tehdä mun oman ilon eteen. Erittäin simppeli harjoitus, mutta lupaan, että jos otat ahkeraan käyttöön tämän työkalun, niin sun elämä tulee dramaattisesti muuttumaan paremmaksi ja kevyemmäksi ennen kaikkea. Kiitos kun sä oot siellä. Jos sä haluat lisää seurata mun juttuja, niin aktiivisin on tällä hetkellä Instagramin puolella, eli ihan Instagramista Maaret_Vuorio löytyy mun tili. Ja sit jos haluat myöskin uutiskirjeen listalle, eli saat semmoista inspiroivaa elinvoimasta postia säännöllisesti, ei tule liikaa, ei tule roskapostiksi saakka ollenkaan, niin maaretvuorio.fi tai kotanord.fi sivustojen kautta pääset tilaa uutiskirjeen. Mä laitan linkit vielä tähän videon alle, niin pääset sieltä klikkailemaan mukaan. Ihana kun oot siellä ja mä toivotan sulle ihanaa päivää.